Huomenta kaikki. Huomenta. Okei, homma on kaikille selvä. Meillä on tuolla ampuja, joka on valmiina todella turhauttavaan toimintaan. Ryhmä 1, te menette ensin, joten olette hitaita ja tyhmiä. Miksi minä aina joudun ryhmään ykkösen? Ei minua voi ampua loputtomiin, se ei ole hyväksi terveydelleni. Hei, sä tiesit riski, kun sä ryhdyt tähän hommaan, Kamu. Aamikas nyt niitä lihapulasämpylöitä. Eipä syökää vaikka pilvessä samalla. Lentelette sitten päästävästi ympäriinsä. Hyvä. Okei, väliryhmät. Säästäkää ruokaa ja huumeita, mä tarvin teidät selvinpäin. Mutta kuitenkin ammuttavina, jotta peli jatkuisi. Ai niin, ja tässä on parit luotiliivit. Ne kestää 2-3 iskua ennen kuin hän pystyy ampumaan teidät. Mutta voitte silti lentää. Okei, viimeisenä, mutta ei vähäisempänä ryhmä 3. Litkikää niitä energiajuomia ja impatkaa sitä kokaiinia. Mä haluun teitä pöllyssä tuonne kentälle. Sir, meillä on ongelma. No mitäs? Ampuja käyttää peliemulaattoria. Ei se mitä ollaan selvitty ennenkin. Ja hän osoittaa asetta suoraan ruutuun. Hänellä on... Jumalauta, peli just alkoi! Ohjekirjassa ei mainittu mitään tällaisista päivistä. No niin kaikki, kuunnelkaapas! Meillä on täällä 4. luokan huijari, jotta meidän on pantava kovaa vastaan. Käynnistäkää salaisuus RD601. Mikä tuo on? Täydellinen ase. Yhdistelmä kristalliminttua, suihkaribensaa ja kalapuikkoja. Herra Jumala. Jos se perusläpi haluaa leikkiä kovaa, me leikitään kovaa. Voi luoja, häneen osui! Ei, hänen sydämensä taas räjähtää. Se on näitä RD601 sivuvaikutuksia. No, kuka haluaa kiekoammuntaa? Ei kukaan? Joku? No joo, se on aika tylsää.